huomasin Veikkauksen sivulta tämmöisen haasteen. Eihän sitä voinut jättää hakematta. Haiden seassa en silleen, että olen kyllä nähnyt etäältä, mutta en päässyt ihan viereen. Se on jotakin semmoista, mitä ei ihan joka päivä onnistu saavuttamaan. Hienosti kalat tutustu minuun ja tulivat lähemmäs koko ajan. Aika haastavat olosuhteet kyllä oli, että ei ollut ihan helpoin tapa pelata kenoa, mutta sitäkin mielenkiintoisempi.